miettimiset on mietitty. Nyt lähdetään tosi toimiin. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Mikäs on automerkki? Halo. Mikä oli? Kommer. Kommer. Se on hyvä idea, mutta tällä kertaa kommeria ei ole täällä kirjekuoressa, joten jatketaan seuraavalle kierrokselle. Metitään täällä automerkkiä, jossa on ainakin yksi O-kirjain. Muista kirjaimista meillä ei ole hölökäsen pölläystä. Lähde keksimään O-kirjaimen sisällyttävä automerkki ja lähde soittamaan myös tuonne kilpailulinjalle. Mitään hankaluutta ei ole päätyä suoraan lähetykseen. Kommeri saatiin kuuluville, mutta varmana näitä muitakin O-kirjaimen sisällyttäviä automerkkejä on olemassa. Yksi niistä on täällä kirjekuoressa. Ja kysynpä vaan, että kuka sen keksii. Kuka nappaa 1000 euroa tässä ohjelman alakumetreillä. Jos haluat päästä kuuluville, niin ei muuta kuin soittamaan. Tuu kertomaan mulle automerkki. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Hannu. Mikä se on Hannu automerkki? Skoda. Skoda. Se on hyvä idea, mutta tällä kertaa myöskään Skoda ei ole kirjekuoressa. Joten jatketaan pelaamista. Uusi kierros, uusi yritys. Ja taas mennään eteenpäin kohti kirjekuoren avaamista, kohti pelin päätöstä. Kommeria sekä Skodaa me ollaan saatu kuuluville. Aika lähteä uutta kierrosta kahtelleen, uutta automerkkiä. Eli jos ei ollut Kommeri eikä Skoda, niin mikä se voisi olla, jos se siis sisällyttää ainakin yhden O-kirjaimen? Mä uskon, että tällä menolla me saadaan tämä kirjekuori aika vikkelästi auki. Päästään pelistä toiseen etenemään. Nyt pitäisi kuitenkin vauhin kanssa lähteä kekkaamaan oikeaa vastausta ja myös pistämään sitä puhelinta soimaan, ennen kuin joku muu tulee avaamaan tämän kirjekuoren ennen sinun aikojas. Älä myöhästy, älä ole Matti myöhäinen. Pistä puhelin soimaan heti, kun sulla tärähtää hyvä idea mieleen. Yrittämisen arvoinen vastaus on semmoinen, jossa on ainakin se yksi O-kirjain. Mutta siellä voi olla useampikin O-kirjain. Muista kirjaimista meillä ei ole mitään tietoa, mutta me ollaan saatu suuntaviivoja. Me tiedetään, että siellä on O-kirjain. Se on jo hyvä vinkki. Kyllä tällä vinkillä varmana pärjää 1000 euron luokse. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? No tässä on Anne, hei. No mikä se on sinun automerkkis? Minä veikkaan Lamborghiniä. Lamborghini, hieno automerkki. Tällä kertaa Lamborghini ei ole täällä kirjekuoressa. Mitä hämärää löytyy täältä kirjekuoresta? Mä tarjoan tässä vaiheessa 1100 euroa. Sillä oikeaa vastausta en ole vieläkään kuullut. Vielä ei olla peliä päätetty. Kaikki on mahdollista. Nyt kun ollaan suorassa tiedeavoita ohjelmassa, niin kaikki on mahdollista. 1100 euroa yhdestä automerkistä. Mikä mahtaa olla tämä O-kirjaimen sisällyttävä automerkki? Mikäli se ei ollut tämä Lamborghini, ei ollut Skoda, ei ollut kommarikkaa, joten nyt lähdetään vääntämään jotain semmoista kärryä, mitä me ei olla vielä tähän väliin saatu. Soita ruudussa näkyvään numeroon, jos sulla on siellä jo. Nonni, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Uki. Mikäs on Uki automerkki? Kohtano. Mikä olika? Kohtano. Portano ei ole tällä kertaa kirjekuoren oikea vastaus. Ukilla on aina tämmöiset vähän erikoisemmat automerkit pelissä. Sitä ei koskaan tiedä, minkämoinen automerkki onkaan tällä kertaa kyseessä. Onko joku vähän vanahanmoisempi vai onko joku uuden mallisempi? No se me tietää, että se on automerkki ja siellä on ainakin yksi O-kirjain. Hyviä vastauksia ollaan saatu, kuten Lamborghinia, Skodaa. Mutta mikä on sinun automerkkis? Tuuhan jo kertomaan. Soita ruudussa näkyvään numeroon kipin kapin, sillä meillä on 1100 euroa lähössä. Yhdestä oikeasta
vastauksesta yhdestä automerkistä. Tää on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Nyt kannattaa pelata. Mitä sinä odotat? Älä jää sinne jakkailemaan, sillä nyt pellaillaan tätä peliä. Ja me viiään tämä loppuun asti. Vaikka mikä olis. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Hallo, kuka siellä? Ollaan, ollaan. Kerrohan oikea vastaus. Mikä on automerkki? Toyota. Toyota. Se on kiva yritys, mutta Toyota ei ole kirjekuoressa. Mä tarjoan 1200 euroa. Nyt ei tähän pyssäytetä tätä peliä. Vielä toistaiseksi me haetaan tätä yhtä oikeaa vastausta, mutta ei tietenkään kauaa, sillä kova kiire on edetä ohjelmassa pelistä toiseen. Automerkki on hakusalla ja se on tämä O-kirjaimen sisällyttävä kärry. Se on vielä toistaiseksi piilossa täällä sinisessä kirjekuoressa. Nyt älä top tykkännään vielä tyssää tässä vaiheessa, vaan lähde uudelleen kahtelleen. Sillä silmällä, että veikkaa silmällä lähdet pelaamaan. Voit myös lukasta ohjerullasta alareunasta pelin säännöt läpi. Sä tiedät, mitä sun täytyy tehdä. Älä pelaa omilla säännöillä, vaan pelaa mun säännöillä. Soita ruudussa näkyvään numeroon heti, kun sulla on semmonen hyvä idea tärpänny. Semmonen idea, että nyt aukeaa kirjekuori ja päättyy peli. 1200 euroa lähtee palokin noksi. Hetkenä minä hyvänsä, joten nyt väännä ja väännä hinnalla millä hyvänsä. Pistetään 1300 euroa, sillä me ei olla vieläkään saatu oikeaa vastausta. Kaikki on mahdollista. Sun voittomahdollisuus se, kun kasvaa ja kasvaa, sillä kaiken maailman Lamborghineja ja Skodia me ollaan jo saatu kuuluville ja ne on tietenkin ulkona pelistä. Koko ajan lähestyttää ja lähestyttää tätä yhtä tiettyä O-kirjaimen sisällyttävää automerkkiä, joka ei ole tietenkään malli, vaan se on merkki. Älä tuu ilman O-kirjainta. Hallota, hallota, meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Veikko Tolmunen. Mikäs on Veikon vastaus? Oldsmobile. Oldsmobile. Se on hyvä yritys, mutta tällä kertaa Oldsmobile ei ole kirjekuoressa. Jatketaan eteenpäin. Uusi kierros, uusi yritys. Taas mennään. Taas lähdetään kappas vaan etsimään automerkkiä. Sääntöihin ei ole tullut mitään muutosta. Me edelleenkin etsitään kirjekuoren vastausta. Oldsmobile. Tämmönen automerkki saatiin äskettäin kuuluville. Mikä on se sinun vastauksesi? Voit tulla kertomaan vaikka sen oman lempiautomerkkis. Jos siellä on nyt vaan se O-kirja, niin kyllä kelepaa. Mä oon jo valmiina päättämään tämän pelin, että päästään sitten muitakin hassun hauskoja pelejä pelaamaan. Nyt pitäis avata kirjekuori vikkelästi, että päästään kahtelle, että mitäs muita mukavia haasteita on tämän torstain kunniaksi tulossa. Lähde lukaisemaan pelin ohjeet sääntörullasta alareunasta läpi. Etene tässä kaksiosaisessa pelissä ruututehtävästä tuonne kilpailulinjalle soittamaan 0700-03355. Se on oikea suunta, joten nokka kohti kilpailulinjaa. Nyt mennään eikä meinata. Nyt päätetään tämä peli. Lähdetään sillä asenteella pelaamaan, että kyllä nyt lähtee. Nyt lähtee 1300 euroa. Hyvä päämäärä. Meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Mari. Mikäs on Mari automerkki? Oakland. Oakland on kiva, mutta se ei ole se meidän automerkki. 1500 euroa. Ei tässä muu autoa. Tämä peli on päättymässä. Kirjekuori aukeaa kohtapuoliin. Me lähestyttää ja lähestyttää oikeaa vastausta, sillä se ei ollut edes Oakland. No mikä se sitten voi olla, jos se ei ole tämän moinen? Lähe ihan summa mutiikasa veikkaamaan. Tee semmonen villi veikkaus.
Se voi olla mikä tahansa O-kirjaimen sisällyttävä automerkki. Me ollaan muutama automerkki jo kuultu ja nähty. Vielä ei ole osunut oikeaan, joten sulla on mahdollisuus voittaa 1 500 €. On järkyttävää potti. Oikein maata mullistavaa tarjous. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Juho täällä, moi. Kerro oikea vastaus. Morgan. Morgan. Ei oo se. Hyvä yritys, mutta ei oo Morgan. Jatketaan matkaa. Mennään eteenpäin. Tällä kierroksella tämä peli saattaa päättyä. Tällä kierroksella mä haluan voittaa 500 €. Katsotaanpa nyt ihan tarkasti, että mitä me oikein etsitään. Me etsitään automerkkiä, jossa on ainakin yksi O-kirjain. Mutta siellä saattaa olla useampikin O-kirjain. Olisiko sulla mitään tietoa näistä muista kirjaimista, joita vielä tästä automerkin nimestä puuttuisi? Jos sulla on hajuakka, niin mä tarjoan sulle 1 600 €. Me ollaan ihan selvästi oikealla suunnalla. Me ollaan päästy jäljille. Johtolanka on tämä O-kirjain. Mä uskon, että sillä sinä kyllä pyöräytät oikean vastauksen, kun vääntämällä väännät. Nyt väännetään ne lopukin kirjaimet. Nyt muodostetaan uusi idea. Semmonen automerkki, mitä tämä ohjelma aikana ei ole vielä kuultu. Onhan tässä kuultu Morganeita, Oldsmobileja, Lamborghineja, Skodia ja vaikka mitä. Vähän semmosia epätunnetumpiakin automerkkejä, joita meikäläinen ei ees tiiä. Sitä en tiiä, minkä sorttinen automerkki on tällä kertaa kyseessä. Onko joku tosi tunnettu vai onko sitten joku vähän semmonen ihmeellisempi? Onko tämä nyt joku aivan ihme automerkki vai onko tämä se kärry sinun pihallas? Tämä voi olla se sinun uljas ratsus, mikä on täällä kirjekoreen sisällä. Ja sen arvo on 1 600 €, joten nyt kyllä kannattaa pelata loppuun asti. Nyt ei kyllä kannata lähteä kesken pelin luovuttamaan, kun näin mahdottomat potit on jaossa. Ja mahdollisuus sen, kun nousee ja nousee, sitä mukaan, kun me tässä eliminoidaan näitä muita automerkkejä pois pelistä. Mutta ajan kannalta alkaa näyttää aika pahalta. Tässä käy kohta köpeilösti, sillä me ollaan siirtymässä pelistä toiseen. Ja hallota, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Tässä on Anne uudestaan. Kerrohan, Anne, automerkki. Mä veikkaan nyt Alfa Romeo. Alfa Romeo on hieno auto, mutta se ei ole tämä. Ei ole tämä merkki, mikä on hakusalla. Nyt lähtee viimeinen tarjous, 1 800 €. Tämä tarjous on vihon viimeinen. Me otetaan 2 viimeistä pelaajaa tänne suoraan lähetykseen kuuluville. Ja sen jälkeen me päätetään tämä automerkkipeli. Meillä on monia hauskoja pelejä tämän torstain lähetyksen aikana tulossa. Tämä automerkkipeli on vasta ensimmäinen. Mä en usko, että tää on mikään mahdoton peli. Se on nyt ihan teistä katsojista kiinni, että osutteko te oikeaa vai mennekö mönkää. Löytääkö yksikään katsoja tätä O-kirjaimen sisällyttävää automerkkiä, joka on vielä toistaiseksi hakusalla, sillä mä otan vielä 2 pelaajaa kuuluville. 2 teistä katsojista ja sinä voit olla toinen heistä. No hallota, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Seppo. Kerrohan automerkki. Kokkomobiil. Kokkomobiil. Hyvä yritys, mutta ei ole tämä. Jatketaan vielä kerran. Mä annan viimeisen mahdollisuuden tässä vaiheessa. Mä varoitin sua, että tämä peli päätetään aika vikkelästi ja nyt me ollaan lähempänä loppua kuin koskaan ikinä. Se on viimeinen mahdollisuus pelata 1 800 €. Jos oot päässyt jyvälle,
että mikähän tämä O-kirjaimen automerkki voisi tällä kertaa ollakaan, niin ei muuta kuin soittamaan ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Aika painaa eteenpäin kohti pelin päätöstä. Tää on äkkiä ohitte. Tämä peli katuaa silmistä ihan kohta puoliin, kun kirjekori auki ja mä annan sulle 2 minuuttia. Ja tämän 2 minuutin kellon aikana sun täytyisi lähteä soittamaan tuonne ruudussa näkyvään numeroon. Viimeinen mahdollisuus, viimeiset 2 minuuttia aikaa napata 1800 euroa, joka on kova potti. Meillä on kierroksen paras kukas siellä. Keemeli, morjesta. No niin, kerrohan automerkki. Olisiko Volvo? Volvo. Hyvä yritys, mutta tarkistetaanpa vastaus. Mitä löytyy täältä kirjekuoren sisältä? Täällä oli Corres. Tämmönen tällä kertaa. Olipa muuten tosi hienon näköinen automerkki tuossa kuvassa. Jatketaan seuraavaan tarinaan. Tällä kertaa lähdetään sitten ehtimään suomalaisia kaupunkeja. Tuhan kertomaan mulle suomalainen kaupunki, tämä ensimmäinen, joka on Kohan. Pistä nämä kirjaimet uuteen järjestykseen. Luo oikea vastaus. Mä haluan kuulla juurikin tuon, mihin laitoin nuolen osoittamaan. Kohan. Mitä tämä tarkoittaa? Mikä se tämmönen suomalainen kaupunki voiskaan olla? Siellä on nyt vähän kippurassa nämä kirjaimet. 50 euroa lähtee palakinnoksi sille pelaajalle, joka vikkelästi löytää oikean järjestyksen. Ja nopeasti vikkelästi soittaa myös ruudussa näkyvään numeroon. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja. No niin, kierroksen paras pelaaja on linjalla. Kuka siellä? Leksa täällä. Hanko. No se on Leksa. Ihan oikea vastaus, kyllä. Hanko löytyi tällä kertaa. Mutta mitäs löytyy näiden kirjaimien takkaa? Mikä on tämä Matrai? Jos sinä tiedät, mikä on tämä suomalainen kaupunki, joka lukee seuraavalla rivillä, lukee tuossa punaisilla kirjaimilla, niin lähes soittamaan ruudussa näkyvään numeroon, sillä seuraavat 50 euroa voi olla sinun. Ensimmäinen pelaaja Leksa nappasi jo ensimmäisen potin Hangolla. Hangon hinta oli 50 ja niin on myös seuraavan kaupungin. Älä lähde täältä hyppimään seuraavia kaupunkia kohojen, vaan me mennään ihan yksitellen. Ihan kaupunki kerrallaan. Ja mitä alemmas me mennään tässä pelissä, niin sitä hankalempaa kaupunkia täältä alkaa löytymään. Mutta tämän kierroksen sisään minä tietenkin kysyn, että mikä on tämä Matrai? Tämän kun tuut kertomaan. Hallo, hallo, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Pekka, kesäterveiset Mikkelistä. Eilen satoi koko päivän vettä. Tänään on aurinkoisempaa ja 20 astetta lämmintä. Se on ihanaa. Hyvää päivää sinnekin, Pekka. Mikäs on sinun vastauksesi? Imatra. Imatra se on. Onneksi olokoon. No niin, siinä lähti Pekalle 50. Onneksi olokoon. Ja sitten jatketaan seuraavalle kierrokselle. Myös täällä minun maassani on oikein ihana keli. Ei ole tänään niin kuuma, ei ole sitä 30 sentään. Mä tykkään, että välillä on vähän viiliämpikin, sillä jos on aina se 30 astetta, niin tulee vähän semmoinen jo tuskan hiki, ettei jaksa enää sitä liikaa kuumuutta. Jatketaan seuraavalle kierrokselle. Me etitään tämmöstä Puolaa, ei ole Puola sentään, se on suomalainen kaupunki. Mikä se voisi olla? Sieltä vaan pistät kirjaimet uuteen uskoon, oikeaan järjestykseen. Nyt mullistat nämä siniset kirjaimet.
siihen malliin, että ne alkaa näyttää suomalaisilta kaupungeilta. Niin kuin Hanko ja Imatra. Nyt etsitään jo kolmannetta kaupunkia ja kolmenatta voittajaa. 50 euroa näyttää olevan potissa. Haloo, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Aijaa, luuria korvaan. Nykkö se taas alako, kun laitetaan niitä luureja korvaan. Nyt ei luovuteta. Me ei luovuteta kesken pelin. Me on pakko laittaa nämä kirjaimet siihen kuntoon, että ne on siinä kunnossa, että alkaa näyttää suomalaiselta kaupungilta. Kuka keksii oikean vastauksen? Kuka nappaa 50 euroa? Sulla on vielä mahdollisuus tulla kertomaan tämä kaupunki, sillä äskönen pelaaja löi luuria korvaa. Nyt pistetään paukkumaan. Tuha räjäyttää potti. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Jouni täällä, morjes. Morjes Jouni, mikäs on kaupunki? Se on Lapua. Se on se, kyllä. Sieltä tykitti Jouni ja nappas 50, mutta tehdäänpä näin, että laitetaan 60. Laitetaanpa 60 euroa tämän seuraavan kaupungin hinnaksi, sillä tää alkaa olla jo melekosta peliä. Tässä vaiheessa ohjelmaa meillä tämä haastavuustaso alkaa jo nousta. Nyt näyttää siltä, että siinä on jo useampi kirjain. Eli mä haluan juurikin tämän keltaisilla kirjaimilla kirjoitetun suomalaisen kaupungin kuuluville. Vejetäänpä taas nuoli tuohon, että ei etitä mitään muita, vaan me etitään juurikin tätä. Juurikin tuosta kaupungista mä maksan 60 euroa. Älä veikkaa, vaan tarkista, että joka ikistä kirjainta on käytetty. Kirjaimien määrä pysyy tietenkin samana. Mikä on tämä keltaisilla kirjaimilla kirjoitettu suomalainen kaupunki? Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Heira, moi. Kerrohan kaupunki. Tampere. Se on se, kyllä. Hyvä vastaus. Laitetaan 70 euroa panokseksi, sillä panokset kovenee. Meillä on jo aika upia tarjous. Eli nyt luulisi, että kelepaisi pelata. Kiitos seisoo lopussa, kun sinä tuut tänne suoraan lähetykseen ja kerrot tämän kaupungin. 70 euroa juurikin tästä omaskuusta. Tää on jo aika kummallinen. Tää on joku ihan outo. Mä luulen, että on joku vähän pienempi kaupunki kysseessä. Nyt tähystä kohti ruututehtävää. Ja sen jälkeen painelet kohti pelilinjaa. Nyt sitä luuria korvaan. Nyt sitä puhelinta soimaa. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? No Jukka täällä, hei. Mikäs on Jukan kaupunki? Eiköhän tuo Kuusamo. No se on se, nappisuoritus. Se meni naulan kantaan. Jukka nappasi 70 euroa, mutta saapa nähdä, kuka pärjää vielä tässä vaiheessa. Kuka pysyy vielä kärryillä? Enpä usko, että moni pysyy, mutta onpas ihana värisillä kirjaimilla kirjoitettu tämä seuraava kaupunki. Laitetaan 100 euroa, koska pinkillä lukee tällä kertaa tämä kaupunki, joka löytyy Suomen maasta. Mikäli onkaan, tuo alkaa näyttää jo tosi ihmeelliseltä. Sanalla on pituutta, siinä on kirjaimia vaikka muille jakkaa. Nyt täytyy olla erityisen tarkkana, ettei jätä yhtäkään kirjainta pois pelistä, ettei ala sinne lisäilemään mitään omia kirjaimia. Nyt korva höröllä. Tehdäänpä tällä tappaa. Anna mulle kaikki neljä. Anna mulle kaikki neljä.
Jos tuut kertomaan nämä kaikki kaupungit, niin mä maksaa sulle tuplapotin 200 euroa. 200 euroa 4 suomalaisesta kaupungista. Mä haluan, että sä pelaat vikkelästi tässä vaiheessa. Meillä on mukavia muitakin pelejä tulossa tämän ohjelman aikana. Joten nyt pitäisi lähteä kipin kapin kahtelleen. Mitä ovat nämä loput kaupungit? 4 kärpästä samalla iskulla. 4 suomalaista kaupunkia tällä kierroksella. Kuka löytää? Löydä tiesi tänne suoraan lähetykseen, sillä nyt on 200 euroa pelissä. Oletko sinä mukana pelissä? Täällä on kirjaimet ihan totaalisesti kippurassa. Ne on ihan sekas. Ihan mullin malli. Tiedätkö sinä Juuta tai Jaata, mitä nämä kaupungit mahtais olla? Johtolankana me tiedetään, että ne on suomalaisia kaupunkeja. Ne on oman maan kaupunkeja. Sun pitäis nyt lähteä kirjan kerrallaan venyttämään näitä vastauksia siihen uskoon, että ne alkaa näyttämään juurikin suomalaisilta kaupungeilta. Heti kun sinä löydät oikeat vastaukset ja kirjaat ne ylös, niin soita ruudussa näkyvään numeroon, sillä nyt pitää saada voittaja. Me ollaan saatu 4 voittajaa tässä pelissä. Eikö ookkaako 5? Laitetaan 400 euroa, sillä mä tuplaan potin. Mä maksan vähän kuin 50... 100 euroa per kaupunki. Eli nyt meillä on 400 euroa pelissä. Eli juurikin näin niin kuin alussa me löydettiin nämä 5 ensimmäistä kaupunkia. Siellä on Hanko, Imatra, Lapua, Tampere ja Kuusamo. Nyt otetaan mallia näistä vastauksista ja lähdetään vääntämään myös näitä loppuja vastauksia. Viimeisiä suomalaisia kaupunkeja. Tästä potista pellaillaan, eli uusi tarjous on 400 euroa. Sitkeästi olette pelanneet ensimmäiset kierrokset läpi. Nyt tarvitaan sitä tahdonvoimaa. Nyt tarvitaan juurikin sitä suomalaista sisua tässä pelissä, sillä me tarvitaan 4 kärpästä samalla iskulla. Ei kelepaa, että tuut kertomaan ainoastaan paria. 3 ei riitä, sillä nyt tarvitaan kaikki tai ei mitään. 4 kaupunkia, 400 euroa. Nyt on kyllä kiikun kaakun nämä meidän kirjaimet. Nyt on kyllä ihan päin mäntyä nämä kirjaimien järjestykset. Sun tehtävä on saada ne oikeaan järjestykseen. Eli tää on järjestelykysymys. Mä en usko, että on kyseessä mitään hirviän tunnettuja kaupunkeja tässä vaiheessa. Ainakin voidaan todeta, että on aika pitkiä nimeltänsä nämä suomalaiset kaupungit. Mikä se täälläkin lukee? Sokea Kvalki. Tässä pelissä ei kyllä passaa olla mikään sokea itse, koska nyt täytyy pistää ne silmät pyörimään näitten kirjaimien parissa. Täällä lukee ihan sijaa saksaa, kapuun kiisuu. Ei ole helppo peli. Voin sanoa, että kyllä näyttää aika järjettömältä. Ei ole mitään tunnettuja kaupunkeja enää tässä vaiheessa kyseessä. Nämä on vähän semmosia ihmeellisimpiä tappauksia. Alussa saatiin Hanko, Imatra, Lapua, Tampere ja Kuusamo. Mutta nyt on pahat paikat. Mä kehotan kirjaamaan vastaukset ylös ennen kuin lähdet tuonne kilpailulinjalle soittamaan. Ei kannata soittaa suuna päänä. Ei kannata veikata oikeita vastauksia.
nyt kannattaa olla ihan täysillä mukana pelaamassa, että varmana lähtee nämä 400 euroa. Tää ei oo helppo peli. Tää ei oo varma nakki. Aika hassusti ollaan väännetty nämä kirjaimet semmoiseen järjestykseen, että näyttää ihan sijaa Saksalta. Sen takia mä laitan vielä 40 euroa näin bonuksena, jos tuut kertomaan oikean vastauksen. Se on yhteensä 440. Kuka handlaa tämän homman? Me ei olla saatu yhtäkään väärää vastausta tässä vaiheessa. Me ollaan saatu näillä yksinkertaisilla, helpoilla kierroksilla vain oikeita vastauksia. Mutta tässä vaiheessa alkaa tökkimään. Nyt alkaa tökkimään pahemman kerran. Kuka löytäisi 4 kärpästä samalla iskulla? Kuka tulee kertomaan tänne suoraan lähetykseen 4 suomalaista kaupunkia 500 eurosta? Mä oon antanut sulle semmosen tarjouksen, että nyt kannattaa lähteä sieltä ihan hikihatussa pelaamaan, ehtimään suomalaisia kaupunkeja, sillä meillä on yrittämisen arvoinen tarjous tänä torstaipäivänä. 500 euroa. Nämä kirjaimet on totaalisesti kippurassa. Ne on järjestelty niin pahaan järjestykseen, että niitä on tosi hankalaa laittaa siihen oikeaan järjestykseen. Ne on aika sokkelossa. Ne on sikin sokin. On meillä pahat paikat. Kuka löytää oikean järjestykseen? Kuka löytää tiensä tänne suoraan lähetykseen? Kuka teistä katsojista? Mä tarvin yhden teistä. Ehkäpä juurikin sinut. Eli onko susta voittamaan 600 euroa? Laitetaan 600 euroa, sillä tää ei oo helppo peli. Tää ei oo mikään yksinkertainen homma. Mutta nämä rahat. Nää on mun palakinto. 4 suomalaisesta kaupungista. Hanko, Imatra, Lapua, Tampere ja Kuusamo. Voittajien vastaukset ovat jo taululla. Ensimmäiset lämmittelykierrokset on taputeltu päätökseensä. Nyt on aika ryhdistäytyä ja lähteä tosi toimiin. Sillä 4 suomalaista kaupunkia on vieläkin kuulematta. Oletko sinä jo monta löytänyt? Se on hyvä alku, jos oot löytänyt jo 1 tai 2, ehkäpä sen 3. Mutta se, että sä löydät nämä kaikki 4, niin siihen tarvitaan kyllä erityistarkkuutta. Siihen tarvitaan miettimisaikaa, joten keskity pelaamaan täysin rinnoin. Keskity pelaamaan 600 eurosta. Sä et ole mitään menettänyt, sillä peli on käynnissä. Ei muuta kuin yrittämään. Älä jätä leikkiä kesken, sillä nyt on hyvä panos 600 euroa lähdössä. Hetkenä minä hyvänsä yhdelle teistä katsojista. 5 teistä on jo täällä kävässy. 5 teistä kävi pyörähtämässä ja kertomassa suomalaisia kaupunkeja. Tuttuja kaupunkeja on ollut tähän mennessä, mutta musta alkaa tuntua, että tässä vaiheessa menee aika tuntemattomaksi. Semmoista sorttia on nämä loput kaupungit, että ei ole ainakaan sitä kaikkein isointa, tunnetuinta sorttia. Ne on kuitenkin oman maan kaupunkeja, suomalaisia kaupunkeja. Kyllä sä varmaan muistat ne nimeltä, kunhan sä nyt saat sen oikean järjestykseen hoksattua. Yritä hoksata, sillä mä laitan sulle 650 euroa. Panokset kovenee, pelin päätös lähestyy. Älä kuitenkaan jarruttele kesken pelin. Me mennään loppuun asti.
miten kävi? Luotko sinä oikeat vastaukset? Soitatko ruudusta näkyvään numeroon? Annatko pallaa? Tänä torstaina leivotaanko susta voittaja? Vai jääkö nuolemaan näppejäs? Kaikki on vielä mahdollista. Me pelataan rahasta. Me ei tultu tänne muuten vaan hauskuuttamme pelaamaan. Me tultiin pelaamaan rahasta. Älä lähde tällä kertaa tyhjin käsin, vaan lähde 650 euroa rikkaampana. Nyt vaan yrität saada näitä kirjaimia omille paikoillensa. Sillä tämä järjestys on edelleenkin totaalisesti kadoksissa. Kirjaimet näyttäisi olevan niin pahassa asennossa, että näistä on tosi hankala ottaa mitään selvää. Eihän tästä ota mitään selvää. Mä auttelen vieläkin voittajia. Onko yksikään teistä katsojista läsnä? Kaikki 4 kaupunkia 650 eurosta. Mä haluan voittajan linjalle. Joten tehdäänpä näin. Se on kuulkaa sillä viisi, että yksi näistä kaupungeista näyttää olevan niin suuri probleema, että mä laitan uuden tarjouksen. Sä saat pelata myös 3 kaupungilla 500 eurosta. 4 edelleenkin pääpotti 650, mutta 3 kaupungista 500 euroa. Meillä on 2 tarjousta, ota tai jätä. Älä ole tuskissas etsimässä 4. Jos et saa millään 4 kaupunkia löyä, niin pelaa 3. Kuhan sen 3 kaupunkia löyät, niin 500 euroa lähtee palakinnoksi. Sulla ei ole valinnanvaraa. Sun täytyy pelata täysillä panoksilla tässä vaiheessa, kun me ollaan viemässä tätä peliä päätökseensä. Kerrotko 3 vai kerrotko 4 kaupunkia? Päätös on sinun. Selviydytkö tästä ruututehtävästä? Selviydytkö kilpailulinjalta tänne suoraan lähetykseen? Älä pakkaa niitä kimpsuja ja kapsuja kesken pelin. Älä jätä tätä leikkiä kesken, vaan vie tämän päätökseensä. Niin kauan kuin peli on ruudussa, niin peli on tietenkin käynnissä. Mä edelleenkin odotan sun vastausta. Mutta mitä sinä odotat? 5 voittajaa. Missä on 6. voittaja? Missä luuraa 6. voittaja teistä katsojista? Mulla on 2 eri tarjousta. 3 kaupunkia 500 euroa. 4 kaupunkia 650 euroa. Tämä peli on valmiina päättymään. Mä oon valmiina ottamaan 1 teistä katsojista tänne suoraan lähetykseen kuuluville. Nyt pistä puhelinlinjat laulamaan. 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Kuka teistä katsojista tietää ja taitaa näin suuressa haasteessa, kun me etsitään jopa 3 tai 4 kaupunkia? 1 näistä kaupungeista saat siis jättää pois pelistä, jos et sitä löydä. Nämä on kuitenkin aika haastavia kaupunkeja nimeltänsä. Kirjaimet on totaalisesti sikin sokin. Oikeaa järjestystä ei taho vääntämälläkään vääntyä. Vaikka rautalangasta vääntäisi, niin ei taho millään se oikea järjestys löytyä. Ja se ei ole ihmekään. Näin käy monelle tässä pelissä.
että kirjaimet jää kippuraan, oikea järjestys jää kadoksiin. Kuulehan mua. Mä haluan voittajan tänne suoraan lähetykseen. Mä tarjoan sulle 650 neljästä kaupungista ja kolmesta kaupungista 500 euroa. Mutta jos sä löydät vain kaksi, niin mä tarjoan sulle 400 euroa. Sillä hyvä, kun löytää edes yhtä kaupunkia, niin se on kyllä jo hankala, että sä löydät sen kaksi kaupunkia. Se on jo tuskan takana. Mun on pakko laittaa kolme eri tarjousta. Hinta kahdelle, hinta kolmelle ja neljälle kaupungille. Pella parhaas mukaan. Yhdellä ei pärjää kuitenkaan. Kunhan löydät kaksi näistä neljästä kaupungista, niin voit lähteä soittelemaan tuonne kilpailulinjan suuntaan. Tämä on kinkkinen kysymys. Päätös on sinun. Kerrotko kaksi, kolme vai neljä? Tartu puhelimeen. Tartu hetkeen. Nyt on sinun hetkes. Mä oon laittanut sulle reilun tarjouksen. Tää on reilu peli. Nyt on sun siirtosvuoro. Monellako pellaat? Montako kaupunkia kykenet vääntämään näistä kirjaimista? Muista pitää kirjaimien määrä samana. Yhtäkään kirjainta ei passaa jättää pois pelistä. Esimerkiksi tämä omaskuu oli kokonaisuudessaan Kuusamo. Remepta oli Tampere. Puola oli Lapua. Matrai oli Imatra. Ja Kohaan on tietenkin Hanko. Saman kaavan mukaan jatketaan myös loppuun asti. Kirjaimet on siellä vielä viturallaan, mutta järjestystä me ruvetaan vääntämään. Oikea uskoon tietenkin. Mä haluan päättää tämän pelin. Kuka teistä katsojista saapuisi tänne suoraan lähetykseen? Seuraava peli lähtee käyntiin hetken kuluttua. Me jatketaan ohjelmassa muiden haasteiden parissa. Mä annan sulle viimeiset 2 minuuttia aikaa keksiä vähintään se 2 kaupunkia ja voittaa 400 euroa. Laitetaan viimeiset 2 minuuttia kellossa soimaan ja kun kello on nollassa, niin peli päättyy. 2 kaupunkia 400 euroa, 3 kaupunkia 500 euroa, 4 kaupunkia 650 euroa. Kello tikittää. Syvä hiljaisuus, veä henkeä, soita ruudussa näkyvään numeroon. Sun pitää pelata 1,5 minuuttia. Pelaa vähintään 2 kaupungilla. Sä voitat 400 euroa minimissä. Älä ruve tässä vaiheessa enää ehtimään useampaan kaupunkia, sillä peli on päättymässä. Ja meillä on kierroksen paras kuka siellä. Haloo, kuka siellä? Jarmo, terve. Jarmo, kerrohan kaupungit. Haapajärvi, Pietarsaari, Valkeakoski, uusi kaupunki. Ja vastauksena? Niin, mitä vastauksena? Voitko sanoa vielä kertaalleen, kun ohjaaja ei kuullut? Haapajärvi, Pietarsaari, Valkeakoski, uusi kaupunki. Se on 4 suora. Onneksi olkoon 650 euroa. Ja jatketaanpa seuraavaan peliin. Pysy siellä kanavalla. Odota hetki. Ohjelma jatkuu toisen pelin parissa. Tässä on ihan selvästi jarru päällä tässä taulussa. No niin, nyt ei ruveta jarruttelemaan. Me lähdetään ehtimään seuraavaa eläintä. Ei etitäkään enää suomalaisia kaupunkeja, sillä se juna meni jo. Nyt lähdetään ehtimään eläimiä
meillä kirjaimella. Ja tässä sana-arvoituksessa meillä on samat säännöt, että samoja kirjaimia ei saa käyttää samoilla pystyriveillä. Joten sä tuut kyllä vielä hoksaamaan, että tää ei ole mikään yksinkertainen peli. 50 euroa lähtee tietenkin tästä ensimmäisestä eläimestä, joka on kaikkein helpoin keksiä. Mä en oo koskaan ikinä elämäni aikana pelannut tätä tämän kaltaista eläinarvoitusta, joten mä oon täällä ihan innoissani. Mä en malta odottaa, että miten mukavia vastauksia te tuutte kertomaan. Hallata, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Täällä on Bertti. Kerrohan eläin. Mä en oo sitä eläintä vielä kattonutkaan, mä olin näissä kaupungeissa vielä. Oisko 5 kirjaimista eläintä? Pälvi, ai siis mitä mä sanon sulle. Joo, no esimerkiksi varis. Varis, se on oikea vastaus, 50 euroa, kyllä. Onneksi olkoon. Hyvä vastaus. Mutta nyt meni monimutkaisemmaksi. Samoja kirjaimia ei saa käyttää samoilla pystyriveillä. Eli tälle vaakariville me haetaan seuraavaa eläimen nimeä 5 kirjaimella. Ensimmäinen kirjain ei saa olla V, toinen kirjain ei saa olla A, kolmas kirjain ei saa olla R, neljännes ei saa olla I eikä viidennes S. Lähdetään ehtimään seuraavaa eläintä. Lähdetään soittamaan ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaan näihin väittämiin sekä oikein että nopeiten. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Ja meillä on kierroksen paras linjalla. Kuka siellä? Jouni täällä taas. Mikäs on Jouni-eläin? No, paras kaikista. Kissa. Kissa. Se on oikea vastaus. Ihanaa. Kissa. Mä oikein ootin, että milloin se tulee. Nyt saatiin kissa pöydälle. Jatketaan seuraavalle kierrokselle. Onneksi olkoon Jounille. Hän nappasi 50 euroa. Täältä sitä rahaa lähtee. Yritä pysyä kärryillä. Samoja kirjaimia ei saa käyttää samoilla pystyriveillä. Joten meillä on tässä paljon tarkistettavaa kissan jälkeen. Kissa eliminoi aika monta tärkeää kirjainta. Esimerkiksi koira. Se on väärä vastaus, koska se alkaa K-kirjaimella. Oohan tarkkana, älä tuu tänne koirien kanssa. Varista ja kissaa me ollaan saatu. Ja meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Sipe. Kerrohan oikea vastaus. Ilves. On oikea vastaus, kyllä. Yes. Siellä oli tarkka pelaaja. Se voi olla villieläin, se voi olla kotitilaeläin, ehkäpä lemmikkieläin niin kuin kissa. Se voi olla lintu, kuten varis. Kuhan siellä on kaikki kohillaan. 60 euroa mä maksan tässä vaiheessa, sillä tämä peli menee koko ajan haastavammaksi. Eli neljännettä eläintä me haetaan. Samat säännöt pitää paikkaansa. Pelisäännöt lukevat myös ohjerullassa alareunassa. Sieltä voit pidemmän kautta selvittää, mikä on homman nimi. Eli täällä on jo tosi paljon tarkistettavaa, millä sattuun eläimen nimellä ei tässä vaiheessa enää pärjää. Esimerkiksi koira on väärä vastaus, koska se alkaa koolla ja kissa on tuon koirasanan jo sitten eliminoinut. Oohan tarkkana, sillä tämä alkaa näyttää jo vähän vaativammalta. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? No Heikki. Kerrohan eläin. Lehmä. Lehmä. Kuulostaa hyvältä. Se ää. No niin, kyllä. Se on oikea vastaus. Ja sinne lähti 60 Heikille. Onneksi olkoon, laitetaan 80 euroa. Taas jatketaan
seuraava kierros. Me ollaan saatu lehmä, ilves, kissa ja varis. Vieläkö löytyy vastausta? Vieläkö on kirjaimia jäljellä? Muista tämä tarkka sääntö, että samat kirjaimet eivät saa toistua pystyriveittäin. Eli pystyriveittäin se ei saa esimerkiksi alkaa koolla niin kuin koira. Se ei voi olla... Mitäs näitä nyt onkaan? Nyt ei kyllä mulla tartu mikään sana haltuun, ainakaan tässä vaiheessa. Joten laitetaan 100 €, koska mulla ainakin tuntuu jo siltä, että ei ole helppoa. 100 € mä tarjoan seuraavasta eläimen nimestä. Muista, että mikä sattuu eläin, ei kelepaa, sun täytyy käydä joka ikinen kirjain läpi. Siinä on pakko olla 5 kirjainta. Sen täytyy olla perusmuodossa suomen kielellä. Hallota, meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Make. Make, mikä se on eläin? Sonni. Sonni. Se on se, kyllä. Hyvä. Se on ihan oikea vastaus, sinne lähti 100 €. Laitetaan 120 € seuraavan eläimen hinnaksi. Nyt on 150 €, oho, sielläpä ollaankin reilulla päällä. Me ei olla täällä yhtään nuukalla päällä tänä torstaina, sillä 150 € lähtee seuraavalle pelaajalle. 100 € lähti sonnista. Mikä voisi olla seuraava vastaus? Mulla tuli semmonen mieleen, kun Allohalla vielä kierroksen paras, kuka siellä? Annikki täällä. Mikä se on Annikin eläin? Yökkö. Mikä oli? Yökkö. Y-E-K-K-E. Yökkö. Joo, se on kyllä eläin. Mikä eläin se semmonen, joka me ei koskaan kuullutkaan? No en mä tiedä, nimen perusteella kai se on joku yöeläin sitten, että olisiko, en tiedä. Kyllä se on Suomen sanakirjassa. Ohjaaja tarkistaa. Me tarkistetaan tämä vastaus, koska minä en ole koskaan tämmöistä eläintä kuullut, mutta me mennään seuraavalle kierrokselle. Nyt pitää varmaan lähteä googlaamaan, että mikä se tämmöinen yökkö onkaan. Me ollaan saatu varis, kissa, ilves, lehmä, sonni. Niitä on kaiken maailman hyönteisiäkään. Minä yhtään perillä arkkaa tämmöisistä ihme-leppäkerttuista sun muista yököistä. Sehän saattaa olla vaikka joku semmonen, joku itikka tai tuommoinen ötökkä. Lähdetään katselemaan seuraavaa eläintä. Mulla tuli mieleen justiinsa tämä... Härkä. Ja se ei voi olla oikea vastaus, koska R on tuolla. Ei ole härkä, ei ole koira. Meillä on kierroksen paras, kuka siellä? Mia. Mia, mikä se on eläin? Hylje. Hylje. Ja sitten, kun katsotaan, niin kuulostaa aika hyvältä. Elikkä... Kyllä, siellä on kaikki kirjaimet oikein. Siinä lähti 150 €. Onneksi olkoon. Seuraava peli oottelee. Me lähdetään pelaamaan seuraavaa peliä. Odotas hetki. No niin, eli nyt lähdetään sitten pelaamaan tätä kuva-arvoitusta. Meillä on täällä pussit ruudussa. Ja näiden pussien joukossa meillä on yksi erilainen kuva. Jos sinä löydät tämän eroavan pussin, niin lähde katsomaan koordinaatistosta kirjainnumeroyhdistelmä ykkösestä vitoseen ja A:sta E-kirjaimeen. Sitten lähdet soittamaan ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaan kysymyksiin äänimerkin jälkeen oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. 50 € mä oon pistänyt hinnaksi tälle pussille. Lähes jota rohkein mieli yrittelee, sillä
hetkenä minä hyvänsä tämä peli voi kadota ruudusta. Me ollaan pelattu tämän ohjelman aikana automerkkipeliä. Ollaan etitty myös suomalaisia kaupunkeja. Myös eläimen nimeistä mä oon maksanut. Nyt on sitten aika edetä näihin kuva-arvoituksiin ja nämä on niitä mukavia pelejä. Te olette ollut tosi reippaalla päällä. Ihan kiltisti ollaan pelattu, niin pelataan jatkossakin. Eli nyt ruvetaan katsomaan näitä busseja. Siinä on tommosia Amerikan mallin linja-autoja, koulubusseja. Niistä on yksi erilainen ja jos sinä löydät omiin silmiin, että mikä se mahtaa olla, niin tuuhan kertomaan kirjainnumeroyhdistelmä koordinaatistosta. 50 euroa lähtee palakinnoksi. Meillä on kierroksen paras kuka siellä? No Pekka. Pekka, mikä on oikea vastaus? A3. A3. Niin. Se on oikea vastaus, kyllä Pekka. Sinne lähti Mikkeliin 50 euroa. Ja sitten seuraava peli. Perhosia on tällä kertaa. Olisiko siellä joku ötökkä kuoriutunut vähän komiammaksi perhoseksi? En tiedä, mikähän siellä on joukossa. Nyt lähdetään ottamaan selvää. Sinisiä perhosia on tällä kertaa ruudun täydeltä. Pistään nämä perhoset lentoon. Anna niille kyytiä. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. 50 euroa lähtee myöskin tästä kuva-arvoituksesta. Ja meillä on kierroksen paras kuka siellä. Hallota, kuka siellä? Kuka on linjalla? Enkä tiennyt. No mikä on oikea vastaus? Hommotis jumalauta, kun olis katsottu. Mikä on erilainen kuva? 5, 4, 3, 2, 1. Elikkä pitää olla valmiina oikean vastauksen kanssa ennen kuin lähtee soittamaan. Valitettavasti meillä on aika vikkelästi siirrytään pelistä toiseen tässä vaiheessa, sillä meillä on aika nopeita kierroksia. Joten olehan tarkkana, että löydät oikean vastauksen tähän ruututehtävään ennen kuin soitat ruudussa näkyvään numeroon. Me ei jää jarruttelemaan, vaan me lähdetään myös tätä kierrosta vetämään aika nopeaan tahtiin eteenpäin. Yksi perhosista erilainen ja meillä on kierroksen paras kuka siellä. Airi. Mikäs on Aivin vastaus? B2. B2. Ja se on vastauksena oikea vastaus. Onneksi olkoon. 50 euroa lähti Aiville. Laitetaan 60. Seuraava hinnaksi 60. Onko nämä marakasseja vai mitä ihme ovatkaan? Mä en tiedä, mitä nämä tämän hetken kuvat on ruudulla, mutta yksi niistä on erilainen ja sun tehtävä on ottaa selvää. Lähe selvittämään oikea vastausta ja sen jälkeen soittaa ruudussa näkyvään numeroon. Peliaikaa on kierroksena vain hetken verran. Vikkelästi, nokkelasti kannattaa edetä. Älä jää sinne kuhunimmaan. Ja oottelee yhtikäs mitään. Kato koordinaatiston kirjainnumeroyhdistelmän läpi ja sen jälkeen suksihan tuonne kilpailulinjalle. Nyt sitä puhelinlinjaa soimaa. 60 euroa on hintana yhdelle erilaiselle kuvalle, eli nämä rahat lähtee tältä kierrokselta. Kysymys nyt vaan kuuluu, että kelle lähtee. Kuka nappaa? Kuka taitaa tämän moisessa ongelmassa? Tämä on jo melkoinen probleema, sillä voidaan sanoa, että aiempiin peliin niin vähän haastavempaa tasua. Ei olekaan enää niin yksinkertainen homma lähteä tuolta tiirailemaan. Älä lähde silmät pieninä tiirailemaan, vaan aukasen ne silmät ihan ammolleen auki, niin alkaa näkymään, että mikä marakassi siellä oikein hyppii silmille. Mikä on se erilainen kuva? 60 euroa mulla palaakintona.
Älä jahämety paikoilles, älä luovuta, sillä nyt ei ole luovuttamisaika. Nyt on peliaika. Voittajan aika. Meillä on kierroksen paras kuka siellä. Tosi pelaaja. Mikä on tosi pelaajan vastaus? No mä pistin televisio kiinni kyllä jo, mä lopetin mä lähdyn sen, mutta oliko se A4? A4 on oikea vastaus, tosi pelaaja nappas 60. Onneksi olkoon. Ja seuraavaa kehii. Seuraava peli ruutuun, niin kuin olisi jo. Ja tällä kertaa me saadaan taas näitä vauva-arvoituksia. Tämän hinnaksi mä pistän 80. Älä jätä leikkiä kesken. Kerro mulle näistä kuvista, mikä on se erilainen. Onko se ykkönen, kakkonen vai numero kolmonen? Siellä on pieni yksityiskohta. Joku yksityiskohta, joka eroaa näistä kolmesta kuvasta. Kerro se numero, niin se riittää. Onko ykkönen, kakkonen vai kolmonen oikea vastaus tällä kertaa? Meillä on 80 euroa potissa. Selvitä oikea vastaus ja sen jälkeen lähe kipinkapi soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Sillä nyt on voittajan vastaus vetämässä. Älä tuu syytämään mitä sattuu numeroa veikkauspelillä, vaan etsi se erilainen kuva. Ei tarvi kertoa mitään tarinaa, että onko siellä lelut sikinsokin jossakin kuvassa vai onko siellä suupielet alaspäin jonkun pojan naamassa. Kunhan sen numeron sieltä otat haltuusi, se kelepaa, sillä pärjää. Ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Ootko päässyt jäljille? Ootko ottanut haltuus tämän peli? Eli kuva-arvoituksena tämä on pahin tähän mennessä. Nyt on jo melkoinen kahakka käynnissä. Oikea vastaus tässä etitään. Oikea vastaus on vielä kuulematta. Mikä se mahtaisi olla? Meillä on kierroksen paras kuka siellä. Leena. Kerrohan Leena oikea vastaus. Yksi. Ykkönen on vastauksena. Oikea vastaus kyllä Leena. 80 euroa. Ja jatkoa seuraa. Uutta peliä lähdetään kahtomaan ja sama tarina. Kolme kuvaa, yksi erilainen kuva. Onko se ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Mikä se on näistä? Heti kun oot löytänyt, niin soita ruudussa näkyvään numeroon. Pelin säännöt lukevat myös tuolla ohjerullassa alareunassa. Laitetaan 150. Tää on sen verran kinkkinen, että nyt tarvitaan motivaatiota. 150 yhdestä erilaisesta kuvasta. Onko oikea vastaus numero 1, numero 2 vai numero 3? Aiemmat pelit on mennyt kuin vettä vaan. Me ollaan saatu oikeita vastauksia. Mutta miten käy tässä arvoituksessa? Aika pelottavan näköisiä vauveleita on tällä kertaa ruudussa. Älä tuu syytämään veikattua vastausta, vaan nyt lähdet sitten pongaamaan sitä virhettä, sitä eroavaisuutta. Se voi olla minkä tahansa kuvan joukossa. Vain yksi näistä kuvista on eroavainen. Sulla on mahdollisuus voittaa 150 euroa, mikäli löydät oikean vastauksen ja soitat ruudussa näkyvään numeroon. Mä en usko, että kovin moni teistä katsojista enää pysyy kärryillä, sillä tää on aika monimutkainen. Tää on aika haastava. Nyt täytyy pysyä sitkiänä. Nyt täytyy kyllä pysyä kärryillä. Sä saatat ajatella, että okei, mä oon ennenkin pelannut tätä peliä, että tää on helppo nakki. Mut se ei oo totta, sillä me saatetaan käyttää joskus samoja kuvia, mutta me saatetaan vaihtaa sitä eroavaisuuden paikkaa. Eli tää on ihan kuin upouusi peli.
Ei ole ennalta arvattavissa, mikä näistä kuvista on erilavainen. Sun täytyy ottaa omiin siliviin selvää. Lähteä pistämään ne silmät pyörimään näiden kolmen kuvan parissa. Yksi näistä kuvista on eroavainen. Ja kysymys kuuluu mikä? Tsekkaa joka ikinen kolokin näistä kuvista. Söpö vauva on siinä kuvan edessä, mutta siellä myös taustalla sattuu ja tapahtuu. Siellä on kuvissa menoa ja meininkiä. Ehkäpä tuo vauva vaan harhauttaa sua, ehkäpä se eroavaisuus onkin siellä taustassa piilossa. Mä laitan sulle 180 euroa tarjolle, jos tuut oikean numeron kertomaan. Ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Ei tarvi selittää, mitä näissä kuvissa tapahtuu, millä tapaa yksi kuva eroaa joukosta. Kunhan numero on hanskassa, niin homma on hanskassa. Eli juurikin näin, niin kuin aiemmillakin kierroksilla, oikeita vastauksia on pukannut tulemaan. Nyt vaan pukkas tulemaan. Aikamoinen peli ruutuu, sillä voidaan sanoa, että kyllä se myrkyn lykkäs tuo meidän peliohjaaja. Kuka teistä katsojista antaa sitä vastakaikua? Kuka lähtee nappaamaan 200 euroa kertomalla oikean vastauksen? Mä haluan sen kunnon loppuryssäyksen tässä pelissä. Mä haluan, että joku teistä tulee kertomaan oikean numeron ja vie mennessään 200 euroa. Tää on paha, siellä on paljon yksityiskohtia. Sun ei tarvi kertoa tarinaa, selitellä, onko siellä mekko rutussa, onko siellä jotakin puuttu vai onko sinne lisätty kuvaa jotain erilaista. Kunhan se numero on hallussa, ykkönen, kakkonen vai kolmonen, niin se riittää mulle. Se kelepaa täydellisenä vastauksena. Mutta tietenkin sen pitää olla oikea numero, se ei voi olla väärä. Tässä menee sukset ristiin pahemman kerran. Monella on varmana silmät ristissä, kun lähettää tämmösiä vauveleita kahtelleen. Tuo vauva yrittää harhauttaa sua. Se on söpöliini. Mä laitan uuden tarjouksen 250, sillä meillä on pahat paikat. Meillä on aikaa vaan rajoitetusti. Älä jää kuhurimmaan, vaan etene tässä kaksiosaisessa pelissä ruututehtävästä kilpailulinjalle mahdollisimman pian. Tuuhan kertomaan ihan kuin tykisuusta se oikea vastaus. Päästä se kuuluville ennen kuin on liian myöhäistä. Ennen kuin peli päättyy, niin sun täytyy löytää yksi erilainen kuva, mikäli aiot voittaa 250 euroa. Pistetään 300 euroa. Mä en voi kovin kauan ootella, joten tehdäänpä näin. Se on 300 euroa oikeasta numerosta. Nyt tarvitaan lisää potkua, lisää motivaatiota. Vielä on erilainen kuva numeroltaan kuulematta. Vielä on 300 euroa maksamatta. Sun pitäisi käydä toimii. Sun pitäisi toimia nyt ja tässä. Hyvät mahdollisuudet menee äkkiä sivusuun. Ne menee ohitte, jos et sä toimi silloin, kun on toiminta-aika. Moni seikka herjaa näissä kuvissa. Onko oikea vastaus ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Mä uskon, että sen vain harva tietää. Sen takia mä tarjoan 330 euroa nyt ja tässä suorassa Tiede ja voita -lähetyksessä. Sulla on mahdollisuus ottaa selvää, mikä näistä kuvista on erilainen.
niin kauan kuin peli pyörii ruudussa. Mä laitan 400 euroa. Oikea vastaus on kuultava mahdollisimman pian. Muuten tämä peli ei vetele. Meillä on piinaava kysymys. Nämä lapset harhauttaa sun katsettas. Ne on laitettu ihan harhauttamaan. Ne on vähän niinku susia lammasten vaatteissa. Ne on söpöjä vaueleita. Mutta älä anna niitten harhauttaa sua. Pidä itses kurissa. Pidä itses miehenä tässä pelissä. Jatka etsimistä, äläkä kompuroi. Älä jää kyhynnöttämään paikoilles. Tutki koko kuvaa läpi, ihan vauva päästä varpaisiin. Katso myös sinne taustaan. Oikea vastaus voi piileä ihan missä tahansa. Se yksityiskohta on niin pieni tässä yhdessä kuvassa, että sitä et saata ees ihmissilmällä löytää, et ehkä paljaalla silmällä. Tuu siis lähemmäs telekkariruutua, laitan ne silmälasit päähän. Nyt ota järeämmät asseet käyttöön, sillä sä et tästä helpolla selviyy. Sä et tästä ilman tuskan hikeä tule selviytymään. Sun täytyy ihan tosissaan panostaa ja painaa eteenpäin. Yhden erilaisen kuvan hinta on 400 euroa. Väärälle vastaukselle ei ole hintaa, joten tarkista se numero. Mikä se on? Onko se ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Tää on vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Tää on haastava. Tää näyttää ihan lasten leikiltä, mutta tää on ihan järjettömän haastava tehtävä. Tää on päivän polttavin kysymys. Mikä näistä kuvista on erilainen? 400 euroa lähössä. Mä haluaisin, että sä reippaasti etenet tässä pelissä, mutta mä tiedän, että sä et löyä sitä kuvaa. Sitä ei kukaan tahansa löyäkään. Meillä on 440 nostettuna. Uusi tarjous on nostettuna pöydälle. Yksi numero, mitä muuta mä en halua kuulla. Se oikea numero, oikea vastaus, se riittää mulle. Mitä lottuat? Onko se nyt ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Mitä oot mieltä? Moni ei ole mitään mieltä tästä pelistä, sillä oikea vastaus pysyy edelleenkin piilossa. Vielä kertaalleen. Älä ainoastaan tuijota tuota vauvaa. Tsekkaa koko kuva läpi. Joka ikinen kolme kuvaa täytyy käydä päästä varpaisiin läpi. Älä jätä yhtäkään yksityiskohtaa havaitsematta. Nuo vauvat näyttää itse asiassa jopa pelottavilta. Laitetaan 500 euroa sillä tässä pelissä. Moni on kauhun valloissa, moni on säikähtänyt näitä vauvoja. Moni on pelekuri näin pelottavassa pelissä. Ei ole mikään helpoin peli tähän mennessä. Mutta tähän on kyllä ratkaisu olemassa.
Yksi näistä kuvista on erilainen. Vielä toistaiseksi numero on kuulematta. Mä oottelen voittajaa 500 euron setelille. Tälle setelille pitäisi löytyä omistajaa. Kuka tulisi hakemaan? Sun ei tarvi mulle sanoin kuvailla, että onko siellä nyt mekko eri värinen vai onko siellä nyt lapsella enemmän tukkaa päässä vai mitä siellä oikein tapahtuu taustassa. Kunhan sä kerrot sen numeron, niin se on voittajan vastaus. Oikea numero 1-3. Pelin säännöt lukevat ohjerullassa alareunassa. Soita heti paikalla, kun sulla on varma vastaus hallussa. Jos sulla on jo nyt homma hanskassa, niin antaa pallaa. Moni jää kuin nalli kalliolle. Monella jää tämä yksi erilainen kuva pongaamatta. Mikä on sinun vastauksesi? Mun siirto on se, että mä laitan 600 euroa, sillä mä en voi helpottaa sua. Mulle ei mitään hajuakaan. Mikä näistä kuvista on erilainen? Mutta nyt mä pistän haisemaan. Nyt mä laitan 600 euroa. Ootko yhtään päässyt jäljille? Onko se nyt ykkönen, kakkonen vai kenties numero kolmonen? Sulla täytyy olla varma vastaus hanskassa. Vain oikealla numerolla pärjää tässä pelissä. Älä tuu syytämään, mitä sattuu vastausta. Kerro mulle voittajan vastaus ja nappaa 600 euroa. Probleema nyt on se, että meillä on peliaika päättymässä. Me ollaan tuhlattu aikaa niin paljon erilaisten pelien kanssa, että tähän kuva-arvoitukseen meillä ei ole kuin hetken verran peliaikaa jäljellä. Nyt pitäisi lähteä kiiruhtamaan. Nyt pitäisi lähteä oikein kiiren kanssa tutkimaan näitä kuvia. Yksi erilainen kuva on edelleenkin pongaamatta. Mikä se voisi olla? Onko sulla mitään tietoa? Onko sulla mitään hajuakaan? Ei hyvältä näytä. Mä voisin tietenkin tarjota paremman potin, mutta en mä tiedä auttaako se yhtään. Laitetaanko me 660? Ei tää kyllä johan mihinkään. Mutta tehdään nyt näin. Auta armia sentään. Ei tää kyllä hyvin pääty.
Ei tää pellin kyllä voittajaa löydy. Tässä käy köpelösti. Kelläkään ei ole vastausta. Mä oon edelleenkin täällä studiossa vastausta vailla. Ja kello tikittää. Kuka ratkaisisi tämän arvoituksen ennen kuin peli vie p***seensä? No kuules nyt. Mä laitan 750 euroa tarjolle. Jos tuut kertomaan yhden erilaisen kuvan, nyt tai ei koskaan. 750. Tää peli on pelottava. Kaikki katsojat on kauhusta kankeana. Yksi erilainen kuva pysyy pimennossa. Jännitys tiivistyy. Löytäkö kukaan teistä katsojista tätä erilaista kuvaa? Vai jääkö se piiloon? Jääkö 750 euroa tänne studion pöydälle? Se eroavaisuus on todella pieni yksityiskohta. Mikäli olet sen löytänyt, niin sä hyvin saatat olla ainoa koko katsomosta. Mä en voi armahtaa sua tässä pelissä, sillä mä en tiedä oikeaa vastausta. Mä oon yhtä pihalla kuin ehkä myös sinäkin. Mä oon yhtä kujalla kuin moni muukin pelaaja. Kyllä tässä on haastetta sitten kerrakseen. Mä oon käynyt tässä itsekin läpi näitä yksityiskohtia. Siellä on paljon semmosia valoisia kohtia, myös pimeitä kohtia. Siinä on paljon kontrastia. Tuolta on jotenkin tosi hankala ottaa mitään selvää. Tuo vauva. Tuo on kyllä itse piru. Se ihan selvästikin jotenkin johtaa meitä harhaan näissä kuvissa. 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa näihin kysymyksiin oikein sekä mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Laitetaan 800 euroa. 800 euroa. Se on joko ykkönen, kakkonen tai kolmonen tämä meidän oikea vastauksemme. Sulla on kolme eli mahdollisuutta. Lähetkö ihan veikkaussilmällä veikkaamaan näistä numeroista, jos et löyä oikeaa vastausta omin silmi? Tässä vaiheessa kannattaa käyttää kaikki temppunsa, sillä 800 euroa yrittämiseen arvoinen summa rahaa. Meidän päivän kysymys ei ole mikään easy biisi. Laitetaan 900 euroa. Tehdäänpä näin, että 900 euroa mä korotan. Pidä kiirettä, sillä peliaika on päättymässä. Ei niinkään pikkuhiljaa, vaan loppu on tulossa hurjaa kyytiä. Me mennään hurjaa kyytiä kohti tämän pelin ratkaisua. Ennen kuin päätös tulee kuin puun takkaa, niin lähde heti paikalla ottamaan selvää, mikä näistä kuvista mahtaapi olla se erilainen. Antaa kuulua, laita puhelinlinjat laulamaan, tuu tänne suoraan Tiedä ja voita -studioon. Kerro mulle, mikä numero on se erilainen? Numero 1. Numero 2 vai numero 3? Onko sulla harmaita aavistusta? 900 euroa. Mieti näitä rahoja.
ole mennyt naulan kantaa. Ei ole mennyt niin kuin Strömsössä tämä peli. Meillä on pahat paikat. Meillä on tuskan hetket. Tällä menolla me ei saada oikeaa vastausta. Tällä menolla pakka leviää käsi ja tämä peli riistäytyy käsistä. Tällä menolla se on turha luulo, että sä voitat 900 euroa. Mikäli sä jäät sinne vaan sormisuussa kattelee näitä kuvia. Jos et sä nyt toimi, niin peli on pelattu. Peli on kohta menetetty. Kun peliaika päättyy, niin ei ole enää mitään tehtävissä. Ei yhtikäs mitään. Nyt toistaiseksi, kun peli on vielä ruudussa, niin sä voit tehdä siirtos. Sä tiedät, mitä sun täytyy tehdä. Lähdekö mukaan pelaamaan 900 eurosta? Käy läpi mun kanssa nämä kuvat viimeisen kerran. En tiedä, ootko tajunnut, mutta homman nimi on se, että meillä on tässä peliaika päättymässä. Nyt kannattaa hoksata se fakta, että tää on viimeinen mahdollisuus. Sun pitäis älytä tässä vaiheessa, että ei hyvältä näytä. Jos sä käsität tämän mahdollisuuden, oot löytänyt yhden erilaisen kuvan, niin sulla on voittomahdollisuus vielä tässä vaiheessa. Mutta jos sä oot täysin pihalla kuin lumiukko, niin sä jäät kuin nallikalliolle. Sä jäät sinne vaan sormisuussa kattelemaan, kun joku muu nappaa 900 euroa sun nenän edestä. Mietipä sitä. Sulla on viimeinen mahdollisuus lähteä kahtomaan näitä kuvia ja soittaa ruudussa näkyvään numeroon 0700 03355. Mä oon viemässä tätä vauvapeliä päätökseensä. Varo vaan. Tuo vauva harhauttaa sua. Se on pistetty ihan harhautuksena tuohon ruutuun. Tää on aivan kuin kompakysymys. Tää on vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Sä luulet, että tää on lasten leikkiä, kun meillä on tommoset vauvat ruudussa. Mutta tää ei olekaan niin yksinkertaista. Me etsitään niin pienen pientä yksityiskohtaa, että löytääköhän kukkaa sitä paljaalla silmällä. Tää on todella monimutkainen peli. Mä valehtelisin, jos väittäisin, että kuka tahansa tuolta pongaisi tämän yhden erilaisen kuvan. Se on ihan höpö puhetta, että tää olisi muka kaikkien peli.
Viimeinen mahdollisuus voittaa 900 €. Viimeinen mahdollisuus lähteä tiirailemaan näitä kolmia kuvaa ja ottaa selvää, mikä on se yksi erilainen kuva. Mulla ei ole sulle enempää peliaikaa antaa, sillä tälle pelille meillä on aikaa vaan rajoitetusti. Ja me ollaan tuhlattu aikaa muiden pelien parissa sen verran tämän ohjelman aikana, että me ei ole kyllä yhtään aikaa hukattavaksi. Se on ihan täyttä ajan hukkaa, jos sinä vaan tuijotat näitä kuvia. Sun täytyy kahtelemalla kahtella, oikein koluamalla koluta nämä kuvat läpi. Niin, että se yksi erilainen kuva sieltä varmana löytyy. Jos varmana nappaa kohillensa, niin katoppa sen yläpuolella oleva numero. Sillä on 1, 2 ja 3. Mä toivon, että et sä kerro mulle väärää numeroa. Väärästä vastauksesta mä en näe sääliä. Tää on raakaa peliä. Mä maksan 900 € vain oikeasta vastauksesta. Ja sulla on tietenkin tää viimeinen mahdollisuus. Se tarkoittaa sitä, että kiire on jo kova. Vielä on mahdollisuus, mutta ei oo kauaa. Me ei tässä kauan aikaa enää näitä kuvia kahtella. Sillä kohta puoliin nämä vauvelit katoavat ruudusta. Sulla on virallinen viimeinen mahdollisuus toimia. Kuka on löytänyt oikeat vastaukset? Kuka on valmiina päättämään tämän pelin? Päätetäänkö me tällä kertaa peli voittajan kerran vai miten käykään? Miten käy sinulle? Saavutko voittamaan? Mä en voi antaa sulle vinkkiä näistä kuvista. Näiden kuvien suhteen mä oon täysin ulalla, mutta se ei ole rahasta kiinni. Mä voisin maksaa sulle semmosen 1000 €. 1000 € oikeasta vastauksesta. Joten please, tuu nyt kertomaan, onko se 1, 2 vai 3 tämä erilainen kuva. Sun ei tarvi mulle sanoin kuvailla, millä tappaa se eroa joukosta, kunhan se numero on hallussa, niin kaikki on kohillaan. Oikea numero kelepaa 1, 2 tai 3. Onko sulla mitään tietoa, mikä se on? Tää ei ole mitään rakettitiedettä. Sä nyt vaan lähet tässä kaksiosaisessa pelissä tiirailemaan näitä kuvia ja sen jälkeen pistät sen puhelineen soimaan. Pistät ne puhelinlinjat laulamaan. 0700 03 355. 1100 €. Nyt antaa pallaa. Meillä on tosi kyseessä. Peliaika on päättymässä. Kuka tulisi nappaamaan nämä rahat? Älä anna sen rosvosektorin tapahtua. Älä anna kenenkään muun tulla kertomaan oikeaa vastausta. Pyri kuuluville. Lähde liikkeelle, käy matkaan, soita ruudussa näkyvään numeroon. Pelin säännöt lukevat ohjerullassa alareunassa. Pelin kierros on tulossa päätökseensä. Ja pelin päätökseltä me emme voi välttyä.
Kaikki hyvä loppuu aikanansa. Nämä vauvelit katoavat ruudusta hetken kuluttua. Mutta vielä kun ne törröttävät ruudussa, niin sinä voit lähteä niitä kahtelleen. Yritä ottaa selvää, mikä on tämä erilainen kuva. Sillä se on nyt ihan siitä kiinni, löydätkö sä sen pienen yksityiskohan vai etkö. Onko oikea vastaus ykkönen, kakkonen vai numero kolmonen? Antaa kuulua. Antaa tulla vaan. Tää alkaa olleen tässä. Mä oon viemässä tätä vauvapeliä päätökseensä. Varo vaan, että et saa vauvakuumetta tästä pelistä. Nyt vaan keskityt. Piät itses miehenä, piät itses naisena. Älä anna sen vauvakuumeen yllättää. Älä anna tämän vauvan harhauttaa. Nyt vaan pinnistät ja pinnistät. Yrität löytää sen yhden erilaisen kuvan näistä kolmesta kuvasta. Tämä on tosi haastavaa, sillä moni seikka sekoittaa pakkaa tässä pelissä. Tämä on päivän haastavin peli. Tämä saattaa näyttää lasten leikiltä, mutta nyt on leikki kaukana. Nyt on tosi kyseessä. Mä laitan 1200 euroa. Sillä oikean vastauksen keksimiseen mä vaadin sulta paljon. Tämä on äärimmäisen haastava peli. Sulla on viimeinen mahdollisuus. Jatka loppuun asti. Ajasta on puutetta, mutta vielä kerkiää, jos vikkelästi lähtee soittamaan. Tässä vaiheessa olisi jo hyvä olla pongattuna tämä yksi erilainen kuva, sillä me mennään pelin viimeisillä minuuteilla. Viimeiset minuutit. Kuka löytää ratkaisun? Kuka ratkaisee tämän arvoituksen? Ja lähtee 1200 euroa rikkaampana. Vastaus on vieläkin kiikun kaakun. Vastaus on vieläkin kuulematta ja näkemättä. Mutta kohta se on selvää pässilihaa joka iikalle, mikä näistä kuvista on erilainen. Mä haluan, että juurikin sinä tuut kertomaan oikean vastauksen. Viehän tämä peli päätökseensä. Nyt vaan kerrot sen numeron ja tää on tässä. 1200 euroa yhdestä numerosta. Tää kuulostaa yksinkertaiselta, mutta tosiasia on se, että tää on monimutkainen edelleenkin. Mä en oo voinut antaa sulle vinkkiä, mutta mä oon nostanut potin ihan kaakkoon. Meillä on 1200 euroa. Viimeinen tarjous, viimeinen mahdollisuus ja viimeiset minuutit. Vielä ei ole lyöty lukkoa sun mahdollisuutta. Peli edelleenkin pyörii suorassa lähetyksessä. Ja tänne suoraan lähetykseen kaivataan kierroksen parasta pelaajaa. Se voit olla sinä. Soita menemään 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä. Vastaa näihin väittämiin oikein ja mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut sekä nopeimman vastauksen tehnyt pelaaja on kierroksen paras. Kuka mahtaa olla kierroksen paras tänä torstai-päivänä? Päivän kovin voittaja. Me ollaan saatu useampi voittaja tässä lähetyksessä. Me ollaan useampaa peliä päästy pelailemaan. Oikein rattoisesti mukavissa tunnelmissa ollaan tässä edetty. Vielä haastavammalle tasolle, eli päivän kysymys. Mikä on tämä yksi erilainen kuva? Tähän kysymykseen en ole vieläkään saanut vastausta. Viimeiset minuutit pyörivät kellossa peliajan kannalta. 1200 euron potti on tässä pöydällä. Älä lyö hanskoja tiskiin, vaan soita nyt. Soittamalla sinä löydät tiestäne suoraan lähetykseen. Pelisäännöt lukevat ohjerullassa alareunassa. Aika toimia.
älä vihellä tätä peliä päätökseensä. Mä haluan, että sä tuut tänne suoraan lähetykseen ja kerrot mulle, onko oikea vastaus ykkönen, kakkonen vai kolmonen? Meidän täytyy jaksaa loppuun asti. Tässä vaiheessa paineet kasvaa, sillä minuutit vähenee kellosta. Me ollaan suurien paineiden alla. Meillä on haastava kysymys. Meillä on paljon rahaa pelissä. Tämä on suuri koettelemus. Mä koettelen sua näin haastavassa pelissä. Tänä torstai-päivänä yritän löytää oikea vastaus ennen kuin on liian myöhäistä. Ennen kuin peli katoaa ruudusta. Vielä on mahdollista soittaa. Joko olisi yksi erilainen kuva pongattuna. Se on hännän huippu sitten, kun saadaan voittaja. Siitä en kyllä voi olla varma, että voittaja saadaan, sillä näin kinkkiseen kysymykseen ei moni tule oikeaa vastausta löytämään. Mutta hyvällä lykyllä, kun peukkuja pidetään pystyssä, niin kyllä me vielä voittajaa taotaan. Nyt kannattaa takoa, kun rauta on kuuma. Peli on ruudussa, peli on käynnissä. 1200 euroa, mietipä sitä. Mietipä omalle kohdalle, kun voitat 1200 euroa. Se on mahdollista ja mä teen siitä mahdollista. Viimeiset minuutit ja tämä peli lyö lukkoon. Tämä peli päättyy. Aika soittaa ja voittaa. Peliä ei voi jatkaa yhtään kauempaa, sillä meillä on peliaikaa vaan rajoitetusti. Pelisäädöt tukevat ohjerullassa alareunassa. Soita ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355, mikäli olet löytänyt yhden erilaisen kuvan. Mikäli olet valmiina voittamaan 1200 euroa. Eli come on, nyt on toimittava. Nyt on tehtävä se ensimmäinen siirto, jos ei sitä ole vielä tehty. Viimeinen siirtosi on tietenkin se, kun päädyt tänne suoraan lähetykseen kertomaan yhden erilaisen kuvan. Numeron ykkösen, kakkosen tai kolmosen. Jos sun taktiikka on se, että sä oot veikannut sen numeron, niin se on sun taktiikkas. Mutta sillä en kyllä itse lähtisi etenemään. Toivon mukaan sä oot löytänyt sen pienen eroavaisuuden, sen pienen yksityiskohan, että millä tappaa tämä yksi erilainen kuva eroaa joukosta. Älä ainoastaan tuijota tuota vauvaa, se on ihana, sillä on söpömekko päällä. Sun täytyy myös käydä tämä tausta läpi, sillä se eroavaisuus voi piileä ihan missä tahansa. Vertaile näitä kuvia keskenään. Kolua sieltä sun täältä. Älä anna katseen harhailla. Eli come on, peli on päättymässä virallisesti. Meillä viimeiset minuutit ovat kohta kadonneet. Peli lyö lukkoon. Kaikki hyvä päättyy aikanansa. Me ollaan hurjaa kyytiä viemässä tätä peliä päätökseensä. Minkäsmoinen loppu me saadaan tällä kertaa? Löytyykö voittajaa? Vai jäätkö tyhjin käsi? 1200 euroa on vielä mahdollista voittaa. Peli ei ole päättynyt. Meillä on kolme kuvaa ruudulla. Yksi näistä kuvista on erilainen. Kysymys kuuluu tietenkin, mikä se on. Mikä mahtaapi ollakaan tämä eroavainen kuva? Myös ohjelma-aika on tässä pikkuhiljaa päättymässä. Niin peli kuin myös ohjelma on tulossa lopulliseen päätökseensä. Nyt laitetaan siis tikkua ristiin. Nyt laitetaan käpäällä toisensa eteen. Nyt lähdetään päättämään niin sekä peliä että ohjelmaa. Päättyykö ohjelma voittajan kera? Vai käykö
niin kuin joskus on mahtanut käydä. Olemme päättäneet pelin ilman voittajaa. Sitä mä en tietenkään tahdo. Mun mielestä on mukava syyttää rahaa. Mä oikein innolla haluaisin maksaa sulle 1200 euroa, mutta tietenkään väärästä vastauksesta mä en voi maksaa. Älä lyö luuria korvaan. Pysy siellä linjalla. Pysyn mukana pelaamassa viimeiseen minuuttiin asti. Se on susta itsestä kiinni, miten tämä päättyy. Niin sekä peli- että ohjelma-aika on tulossa päätökseensä. Tässä vaiheessa sulla ei ole enää aikaa lähteä tsiikailemaan näitä kuvia. Tässä vaiheessa sulla pitäisi olla se yksi erilainen kuva jo bongattuna. Nyt on aika lähteä sitten vaan kahtelleen loppupelleissä tuota kilpailulinjan numeroa. Että mitä löytyy tämän numeron takkaa, kun minulle lähdet soittelleen? Uskallako soittaa? Onko pokkaa? Onko pokkaa lähteä pelaamaan tätä todella haastavaa peliä, johon löytyy yksi oikea vastaus? Paras voittakoon! Yksi teistä voi voittaa! Meillä on 1200 euroa potissa. Kuka tarttuu siihen puhelimeen? Kuka tarttuu tähän tilaisuuteen? Kuka vie tämän pelin päätökseensä? Jos olet löytänyt yhden erilaisen kuvan, niin sulla on tosi hyvä mahdollisuus. Älä anna sen mopon lähteä käsistä. Älä anna tämän pelin riistäytyä käsistäs. Nyt vaan painat eteenpäin. Painat loppuun saakka, vaikka mikä olis, vaikka miten kävis, niin sun on tultava tänne, saavuttava voittamaan. Sä etenet kilpailulinjaa pitkin. Se on ainoa tie soittaa tänne suoraan lähetykseen, että pääsee kertomaan oikean vastauksen. Nyt lähtee 1200 euroa. Sulla vieläkin mahikset voittaa, saapua tänne studioon, tiedä ja voita lähetykseen. Nyt pistetään puhelinlinja laulamaan. Hetkenä minä hyvänsä, joku teistä otetaan tänne studioon. Kuka päästää kuuluville oikean vastauksen? Meillä on polttava peruna. Polttava kysymys. Probleema on nyt tässä hommassa se, että meillä ei ole peliaikaa kuin hituisen verran. Peliaika on tässä kovaa kyytiä päättymässä. Mä voisin antaa sulle 10 viimeistä hetkeä ja siinä kaikki. Kun kello värähtää nollaan, niin peli on menetetty. Ei ehkä sinun kannaltas, jos olet kierroksen paras pelaaja. Lähehän tekee paras kierros aika soittamalla ruudussa näkyvään numeroon 0700-03355. Se on viimeiset 10 hetkeä. Tartu härkää sarvista, sillä tämä ei ole vielä tässä. Peli on ruudussa. 9 viimeistä hetkeä. 8 7. Mennään nollaan asti. Vielä kerkiää. 6. Viimeisen puhelun aika. 5. Peli päättyy. Mitä sinä odotat? 4. Vie tämä päätökseensä. Paineet kasvavat, sillä nolla lähestyy. Pelin päätös on jo ovella. Loppu on tulossa. Siltä ei voida välttyä. Kun peli päättyy, niin peli päättyy. 3 viimeistä hetkeä.
sinun mahdollisuutesi voittaa 1200 euroa on nyt ja tässä. Nyt jos koskaan, tartuhan puhelimeen ja laita luuria korvaan. Soita viimeinen puhelu. Vielä kun kerkiää, vielä kun peli on ruudussa ja peli on käynnissä. Kaikki on mahdollista. Mitään ei ole vielä lukkoon lyöty. Antaa tulla vaan. Antaa palla. 3 viimeistä hetkeä. Nää se vaiva, että teet edes yhden yrityskerran, sillä sekin voi riittää. Nyt se viimeinen puhelu soimaa. Tartun vielä kertaalleen siihen omaan puhelimeen ja anna mennä. Kello ei ole vielä nollassa. Sulla on vielä hetken verran aikaa. Mä annan sulle 2 viimeistä hetkeä. Rattosasti ollaan pelattu. Ja rattosasti me myös päätetään tämä peli. Tähän polttavaan kysymykseen ei ole kuulunut vielä vastausta. Mä oon täällä studiossa korvahöröllä. Mä oon malttanut odottaa sua loppuun asti, mutta tässä vaiheessa mä en enää malta odottaa. Mä haluan sut tänne linjalle. Mä haluan kuulla sut tämän suoran lähetyksen aikana. Mä oon valmiina päättämään tämän pelin sekä myös tämän ohjelman. Tiedä ja voita -ohjelma on tulossa päätökseensä, kunhan nyt päästään eka eroon tästä vauvapelistä. Viimeinen hetki! Viimeinen hetki aikaa soittaa ruudussa näkyvään numeroon ja voittaa 1200 euroa. Nyt on pahat paikat. Nyt on ajasta puutetta. Peli päättyy, kun kello on nollassa. Pelin viimeinen hetki törröttää jo ruudussa. Mutta tää ei oo tässä. Vaikka nyt on viimeinen hetki, vaikka nyt paineet kasvaa, niin mitään ei ole lukkoon lyöty. Sä et ole mistään myöhästynyt, et ole myöhästynyt tästä kyydistä. Se juna ei ole vielä mennyt, ettetkö sä vois voittaa. Sulla on vieläkin mahdollisuus voittaa 1200 euroa. Nyt vaan painat ja painat. Viet tämän pelin päätökseensä. Soitat nyt tuonne ruudussa näkyvään numeroon. Soitat niin, että lähtee. 1200 euroa. Se on nyt sinusta itsestä kiinni. Sun voittomahdollisuus on sinun käsissä. Sinun koko pelin kohtalo on sinun käsissäsi. Sun täytyy nyt vaan itse vaikuttaa tämän pelin kohtaloon. Pistää omat sormes tähän peliin. Tarttua kipin kapin siihen puhelimeen ja laittaa se soimaan. Nyt laitetaan ne puhelinlinjat laulamaan viimeisen kerran, sillä viimeinen hetki lyö kellossa. Me viedään tämä peli päätökseensä. Saa nähdä miten käykään. Kuka voittaa 1200 euroa? Kuka kertoo mulle yhden erilaisen kuvan? Että onko se nyt se ykkönen, numero kakkonen vai kenties numero kolmonen? Se selviää kohta puoliin. Kello on menossa nollaan. Vielä on viimeinen hetki. Älä luovuta. Soita nyt. Sillä tää on viimeinen mahdollisuus. Tää on sun hetkes. Näillä näppäimillä, näillä hetkillä, sinusta leivotaan voittaja. Torstai-päivän päävoittaja. 1200 euroa yhdestä kuvasta. Päivän tarjous on nyt ja tässä. Älä epäröi soittaa. Älä luovuta. Tehdäänkö sinusta nyt häviäjä vai voittaja? Luovutatko ja häviätkö? Vai pelaatko ja voitatko? Päätös on sinun. Soita vielä kerran. Antaa tulla. Se ei sua tapa. Ei se sua tapa, että sinä nyt pelaat tätä peliä. Me pelataan rahasta. Mä en päästä sua tyhjiin käsin. Mulla on täällä pöydällä 1200 euroa. Nämä rahat.
sitä, kun omalle kohdalle 1200 euroa pöllähtää tilille. Älä jätä leikkiä kesken. Nyt vaan tykität menemään. Painat, painat, painat. Antaa mennä nyt sitä nyrkkiä pöytään. Loppu jo kolokuttelee ovella. Se on tulossa sisään tähän studioon. Kun kello vaihtuu nollaan, niin peli on menetetty. Mä en voi antaa sulle lisää aikaa, sillä ohjelma-aika päättyy. Tämä ohjelma vetelee viimeisiään. Mä oon valmiina luovuttamaan. Mutta älä sinä luovuta. Soita vielä kerran. Mä en oo itse löytänyt yhtä erilaista kuvaa, mutta jos sinä olet löytänyt oikean vastauksen, niin sinä voit olla voittaja. Peli on päättynyt, kello on nollassa. Nyt heitetään hyvästi tälle vauvapelille. Saadaankin tämä pois päiväjärjestyksestä. Nyt kun saatais vielä voittaja linjalle, niin se olisi hyvä se. Lähteekö 1200 euroa? Jännitys tiivistyy. Kuka teistä saapuu tänne suoraan Tiedeavoita studioon? Ja meillä on kierroksen paras pelaaja. Hallota, hallota, kuka siellä? Jarmo. Jarmo, mikä se on oikea vastaus? Kolme. Kolme. Ja se on vastauksena oikea vastaus! Sinne lähti! Jarmo, 1200 euroa, onneksi olkoon! Toivon mukaan olet onnellinen. Toivon mukaan tulee käyttöä rahalle. Oikein ratkaisevasti pelattiin tätä peliä ja voittaja saatiin. Eli näin kävi tällä kertaa, että sinne lähti 1200 euroa. Me nähdään sitten huomispäivänä samaan aikaan Tiedeavoita studiossa suorassa lähetyksessä. Eli perjantaihin hyvää päivänjatkoa kaikille. Moikka moi!